Tervetuloa Envitec Polis-kanavalle. Pääsimme tutustumaan turkulaiseen leipomoalan perheyritys Rosteeniin. Videolla pääsette leipomokierrokselle sekä kuulette toimitusjohtaja Kari Meltovaaran, markkinointi- ja vientijohtaja Veera Meltovaaran sekä laatu- ja ympäristöpäällikkö Terttu Uusisuon ajatuksia vastuullisuudesta sekä siitä, miten yhteistyö Envitec Poliksen kanssa on sujunut. Kari Meltovaara, olet Rosteenin toimitusjohtaja ja pian 30 vuotta ollut tässä talossa. Niin miten vastuullisuus näyttäytyy sinun työpöydälläsi? No ehkä tässä huomaa sen, että me ollaan tehty vuosien varrella paljon jo tekoja ja muutoksia, että ollaan lähdetty jo hyvissä ajoin esimerkiksi, jos puhutaan siitä, että minkälainen meidän hiilijalanjälki. Eikä on paljon keskitytty niihin tekoihin, mutta meillä ei ollut sitä taustalla sitä laskentaa. Ja siinä mielessä nyt yhteistyö Envitec Polisin kanssa on ollut sitä, että sieltä on tuotu sitä niin kuin laskentaosaamista tähän meidän toimintaan. Perinteinen edelläkävijä, niinhän se oli. Joo. Miten tämä on nyt sitten niin kuin muuttunut tässä vuosien varrella, kun otetaan huomioon nämä vastuullisuus ja tämä oppimismatka Envitec Poliksen kanssa, niin koetko, että siihen on tullut lisää syvyyttä tai sisältöä? Ainahan kysymys teoista. Ja teot oikeastaan määrittää sen sitten, että missä mennään. Ei siitä, että tehdään julistuksia. Ja mun mielestä se on ollut nimenomaan tässä yhteistyössä Envitec Polisin kanssa erittäin hienoa, että me puhutaan käytännön asioista, miten me siis saavutetaan, miten me tehdään vastuullisempaa liiketoimintaa ja nimenomaan miten sitä toteutetaan leipomossa. Et meille on ollut ensiarvoisen tärkeä se suuri kokemus, mikä Envitec Polisin asiantuntijoilla on eri elintarviketoimialoista ja nimenomaan siis elintarvikealasta. Että millä tavalla elintarvikealalla pystytään vaikuttamaan hiilijalanjälkeen, miten me pystytään, mitkä ovat oikeita tapoja tilastoida ja seurata leipomoalan yrityksessä. Envitec Polis on nyt ollut Rosteenin kumppanina tässä vastuullisuustyössä. Niin miten tämä yhteistyö on rakentunut? Siis mä oon tässä talossa ollut 12 vuotta ja mä oon aika paljon tehnyt kaiken näköistä, niin mun täytyy sanoa, että kaikista niin kuin yksittäisistä yhteistyöistä, missä mä oon ollut mukana, niin tää on ehkä ollut tehokkainta. Et mä voin kyllä kertoa, että on ollut paljon tehottomia yhteistyötä, mutta tää on ihan kärkipäätä. Et todella aktiivisella otteella olette ollut ja haastaneet meitä alusta asti. Ja mä oon jouduttu taas sisäisesti myös tekemään aika paljon töitä sen eteen, että meillä on ollut aina järkeviä vastauksia teille siinä viikon sisällä, kun meillä on näitä palavereja ollut. Että se on pistänyt meitä myös vielä enemmän miettimään ja vielä sitä kunnianhimon tasoa nostamaan, että miten me nyt oikeasti näitä mittaroidaan ja jatkossa mitä on järkevää niin kuin seurata ja mitä ei. Niin tämä on 10 pistettä kyllä, jos tällainen mietitään, niin siitä teidän tavasta toimia ja olla niin kuin aktiivinen toimija. Eli vastuullisuusoppeja on tullut myös sinun työpöydällesi? Kyllä on, että ollaan porukalla niitä mietitty ja on ollut mukana niissä Teamsissa aina kun reissuiltani ja on ehtinyt, niin ihan mielenkiinnolla on aina jotain uutta tullut, uutta kulmaa tavallaan myös omaan niin kuin, tekemiseen. Et ne on ollut kyllä tosi antoisia ja mun mielestä niin kuin, hyvin suunniteltuja kokonaisuuksia. Envitec Polis on nyt kumppanina ollut tässä raportoinnissa ja muutenkin tässä vastuullisuustyössä, niin miten tämä yhteistyö on lähtenyt rakentumaan? Todella hyvin, koska me ei oltaisi pärjätty yksin. Meillä ei ensistäänkään ole osaamista. Ja tämä on semmoinen iso asia, hirveän monialainen asia, vaatii meiltä monelta ihmiseltä työpanosta. Niin Envitec Polis on sitä vetänyt sillä tavalla, että meillä on ollut ryhmä, joka on osallistunut näihin joka toinen viikko järjestettäviin Teams-tapaamisiin. Ja he on niin kuin edistänyt sitä, pitänyt huolen, että se projekti etenee. Muun muassa metsäkatoasetukseen liittyen on tullut kyselyitä. Raportointivelvoite on tulossa jollakin aikataululla meille. Envitec Polis on tehnyt ne meille helposti lähestyttäväksi. Ja
on antanut meille kotitehtäviä ja sen perusteella he on sitten muodostanut niistä tätä Leipomo Rusteenin vastuullisuusohjelmaa ja politiikkaa.